Siunattua lokakuuta ja Jumalan rauhaa. Minulla ei koskaan ole saarnavirsiä, mutta täytyy sanoa, että tämä oli hyvä saarnavirsi. Se sopii melkein saarnaan kuin saarnaan. Kiitämme Jumalaa siitä, mitä täällä olemme saaneet tänään kuulla. Ja minulla on mielessäni aihe, jonka voisin otsikoida sanoilla, mitä Abraham näki. Mitä Abraham näki. Ja liikumme tänään Johanneksen evankeliumin 8. luvussa ja erityisesti jakeesta 20 eteenpäin. Mutta luemme lähtösanat sieltä luvun lopusta, jakeesta 56 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Abraham, teidän isänne, riemuitsi siitä, että hän oli näkevä minun päiväni, ja hän näki sen ja iloitsi. Niin juutalaiset sanoivat hänelle, että ole vielä 50 vuoden vanha ja olet nähnyt Abrahamin. Jeesus sanoi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, ennen kuin Abraham syntyi, olen minä ollut. Oletko koskaan ottanut osaa väittelyihin? Oletko ikinä kohdannut ihmistä, joka tuntuu kaikessa väittävän vastaan? Väittely on yksi keskustelun muoto, jossa perustellaan omia näkemyksiä ja ehkä koetetaan mitätöidä sen toisen näkemyksiä. Väite on asia, joka on totta, vaikka sitä ei voitaisi todistaa sellaiseksi tai siihen ei uskottaisi. Väite on varmana esitetty toteamus. Väittely on myöskin yksi opetuksen muoto. Sitä käytettiin jo muinaisessa antiikissa. Siellähän oli suuria väittelijöitä, Sokrates, Platon, Aristoteles ja monet muut. Väitöstilaisuuksissa väittelijä puolustaa väitöskirjaansa vasta väittelijä vastaan. Meillä täällä Suomessa todellinen väittely on aika harvinaista. Vastaan väittäjiä kyllä löytyy, mutta osata väitellä, se on taito sinänsä. Olen katsellut vuosien mittaan monia vaalitilaisuuksia. Puoluejohtajat ovat siellä käyneet keskusteluja keskenään. Ei niitä Suomessa yleensä kutsuta vaaliväittelyiksi. Useimmiten ne ovat vaalikeskusteluja. Viime keväänä nähtiin kuitenkin aika mielenkiintoinen poikkeus, kun silloinen pääministeri silmät palaen, ääni falsettiin nousten ja sormea heristäen opetti toista puoluejohtajaa. No ei se ollut väittelyä, se oli huonoa käytöstä. Väittely ei ole riitelyä, ja siinä se taito onkin. Tiedätkö, että Raamatussa puhutaan noin 20 eri kertaa väittelemisestä? Sieltä löytyy väittelyä. Raamattu kertoo meille, miten Jeesuksen opetuslapset väittelivät kas kummaa keskenään. Välillä he väittelivät Johanneksen opetuslasten kanssa. Kerrotaan, miten Paavali väitteli hellenistien kanssa ja juutalaisten kanssa. Kerrotaan, miten Stefanus väitteli juutalaisten kanssa. Ja kun täällä nyt tuli mainittua tämä arkkienkeli Mikael, niin hänestäkin sanotaan, että hän väitteli. No kenen kanssa? Perkeleen kanssa Mooseksen ruumiista. Eli kyllä Raamattu tuntee näitä väittelyitä. Ja tiedättekö, että Jeesuskin joutui joskus tahtomattaan osalliseksi väittelyistä. Jeesus ei ollut varmasti mikään väittelijä, eikä missään tapauksessa haastanut riitaa. Raamattu sanoi, että hänen ääntänsä ei kuule kukaan kaduilla. Ei hän riitele eikä huuda.
Mutta jos häntä haastettiin, hän oli varmasti valmis väittelemään. Ja täytyy sanoa, että Jeesus, jos kuka, oli mestariväittelijä, sillä hänhän on sana eli logos, ja hänellä on sana hallussaan. Jokainen meistä on joskus kohdannut ihmisiä, jotka ovat aina oikeassa. No Jeesuksesta voidaan sanoa, että hän oli varmasti aina oikeassa. Hän pystyi sanomaan sen viimeisen sanan. Ja kyllä se näissä väittelyissä sitten huomattiin, kun juutalaisilta lopulta loppuivat sanat, niin he ottivat ihan kiviä heittääkseen niillä Jeesusta. Kun sanat loppuvat, otetaan kädet avuksi. Raamattuhan ei sinänsä kehota meitä mihinkään väittelyihin kovin laajassa merkityksessä. Paavali kirjoitti Timoteukselle, että vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyjä, koska niistä tulee riitoja. Mutta toisessa yhteydessä sanotaan, että meidän pitäisi pystyä kumoamaan vastaan sanojien väitteet. Eli kyllä tällaisia tietynlaisia väittelyjäkin tarvitaan. Mutta ne eivät koskaan saisi johtaa riitoihin. Tyhmät ja taitamattomat väittelyt johtavat riitoihin. Tulee paha mieli ja mennään enemmän niin kuin siihen henkilöön eikä siihen asiaan. Mutta jos sinua haastetaan vaikkapa jonkun uskosta osattoman ihmisen taholta tai jonkun harhaoppisen taholta, on hyvä osata oikein väitellä hänen kanssaan ja vähän niin kuin kumota vastaan sanojen väitteitä. Kyllä meillä siihen on oikeus, mutta riitaa meidän ei tule etsiä. Tässä Johanneksen evankeliumin 8. luvussa, jonka äärellä me nyt tänään olemme, kerrotaan aikamoisesta väitöstilaisuudesta. Siellä Jeesus kohtaa juutalaiset, ennen kaikkea juutalaisten johtomiehet. Ja keskustelu kohdistuu siihen, että kuka Jeesus on. Ajattelepa, että Jeesus joutui puolustamaan ei niin kuin väitöskirjaansa, vaan sitä, kuka hän on. Jumalan poika, vapahtaja, Messias, voideltu Kristus. Juutalaiset eivät voineet ottaa tätä sanomaa vastaan. Ja Jeesus perustelee heille, miksi hän on se, mikä hän on. Koko tämä prosessi lähtee liikkeelle oikeastaan Johanneksen evankeliumin 7. luvusta, lehtimajajuhlilta. Tehän tiedätte, että juutalaisten lehtimajajuhlat, jotka nytkin lähestyvät, olivat tärkeät juhlat. Juutalaisilla oli silloin, ja on käsittääkseni vielä tänäänkin sellainen käsitys, että Messias ilmestyy juuri lehtimajajuhlilla. Lehtimajajuhlien viimeinen päivä, 8. päivä, on Messiaan päivä. Ja te muistatte, mitä tapahtui noilla Johanneksen evankeliumin 7. luvussa kuvatuilla lehtimajajuhlilla. Eikö siellä sanota jotain sen suuntaisesti, että juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousee ja huutaa ja sanoo, jos joku janoaa, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Se ei välttämättä kerro meille niin paljon kuin se kertoi juutalaisille. Se kertoi siitä, että tässä on Messias. Tässä on elävän veden lähde. Tässä on pelastaja. Ja tämän ikään kuin ilmoituksen seurauksena sitten syntyy näitä väittelyitä ja keskusteluja, joista kerrotaan tuossa seuraavassa luvussa. Johanneksen evankeliumin 8. luvun jakeessa 20 kerrotaan, että Jeesus on siirtynyt pyhäkköön. Hän on nyt käytännössä viimeistä kertaa Jerusalemissa. Hän on suorittanut viimeisen Jerusalemin matkansa. Ristin varjo alkaa kaatua hänen ylleen. Hän ei enää poistu tuon kaupungin läheisyydestä ennen kuin hän on suorittanut työnsä. Ja Raamattu sanoo meille, että hän istuu pyhäkössä uhriarkun äärellä. Temppelissä oli 13 uhriarkkua. Niihin kerättiin rahaa eri tarkoitusta varten. Ne kaikki sijaitsivat naisten esipihassa. Jeesus on yhden tällaisen uhriarkun äärellä. Ja siitä lähtee nyt sitten vyörymään tämä keskustelu, tämä väittely,
johon juutalaiset Jeesusta haastavat. Jeesus haluaa osoittaa juutalaisille heidän syntisyytensä. Se on aika loukkaavaa puhua syntisyydestä. Menepä tänä päivänä puhumaan synnistä joillekin ihmisille. Se on melkein mahdoton asia nielaista. Jeesus osoitti juutalaisille, että he ovat syntisiä ja että he tarvitsevat häntä pelastajanaan. Jeesus sanoi, jos te ette usko minua siksi, joka minä olen, te kuolette synteihinne. Se oli valtava haaste. Te kuolette, jos te ette usko minua Messiaaksi. Ja sitten hän jatkaa ja sanoo, että kun te olette ylentäneet ihmisen pojan, sitten te ymmärrätte, että minä olen se, joka minä olen. Näinhän tapahtui. Tuhannet juutalaiset tulivat uskoon silloin helluntaina. Monet ymmärsivät, mitä oli tapahtunut. Mutta nämä Jeesuksen keskustelukumppanit, nämä, jotka halusivat väitellä hänen kanssaan siellä uhriarkun luona, eivät tätä käsittäneet, eivätkä tahtoneet ottaa vastaan. He eivät millään voineet hyväksyä sitä, että he ovat syntisiä. Ja niinpä he sitten tempaavat esille yhden historian henkilön, Abrahamin. Mies kaukaa menneisyydestä. He sanovat Jeesukselle, että Jeesus, me olemme Abrahamin jälkeläisiä. Me olemme Abrahamin jälkeläisiä. Eli toisin sanoen, me olemme valittua kansaa. Et sinä voi syytellä meitä syntisyydestä, lain rikkomisista tai muista. Meillä on isänä Abraham. Abraham on jykevä historian hahmo. Hän on itse asiassa merkittävä keskushahmo kolmelle maailman uskonnolle, kristinuskolle, juutalaisuudelle ja islamille. Juutalaiset ja arabit ovat hänen lapsiaan. Me olemme hänen hengellisiä lapsiaan. Wikipediasta joskus luin, että Abrahamia ei pidetä historiallisena henkilönä. Älkää uskoko kaikkea, mitä Wikipediassa lukee. Menepä sanomaan jollekin muslimille, että Abraham muuten ei ole sitten historiallinen henkilö. Voit joutua vaikeuksiin. Me kristityt olemme vähän kesympiä tässä asiassa. Mutta me uskomme siihen, että Abraham oli historiallinen henkilö. Jeesus uskoi siihen. Hän oli historiassa. Uskon isä. Kanta isä. Mies, joka sai katsella taivaan tähtiä ja jolle annettiin valtavia lupauksia. Me olemme Abrahamin jälkeläisiä. Ja Jeesus sanoi, että minä tiedän, että te olette Abrahamin jälkeläisiä, mutta. Ja sitten hän alkaa puhua, että te ette elä niin kuin Abraham eli. Te ette usko niin kuin Abraham uskoi. Teillä ei ole sitä vanhurskautta, joka Abrahamilla oli. Te olette vain muodollisesti juutalaisia. Te olette vain ulkonaisesti ympärileikattuja. Teiltä puuttuu se, mikä teidän kantaisällänne Abrahamilla oli. Ja sitten Jeesus kolme eri kertaa sanoi, että te tavoittelette minua tappaaksenne minut. Eli nyt tulee suoraa tekstiä. Jeesus näki, mitä juutalaiset johtomiehet aikoivat. Heillä oli mielessä murha tappaa Jeesus. Juutalaiset yhdessä yhteydessä vähättelevät tätä ja sanoivat, että sinä olet riivattu. Kuka sinua tavoittelee tappaaksensa? Mutta Jeesus tiesi, missä mentiin. Ristin varjo oli kaatumassa hänen päälleen. Hän todella oli menossa kohti Golgataa. Häntä tavoiteltiin, että hänet tapettaisiin. Mutta Jeesusta ei tapettu kivittämällä, vaikka juutalaiset niitä kiviä hamusivatkin käsinsä. Hän ei kuollut salamurhan uhrina. Hän kuoli ristillä, koska kirjoitukset kertoivat näin. Siellä hän kuoli, ei kapinallisena, ei Jumalan pilkkaajana, vaan meidän syntiemme sovittajana.
Ja Jeesus sanoi, että te tavoittelette minua tappauksenne, niin ei Abraham tehnyt. Eli te ette tee Abrahamin tekoja, vaikka te väitätte olevanne hänen lapsiaan. Ja vielä Jeesus sanoi, että minun sanani ei saa tilaa teissä. Minä puhun teille tänä päivänä täällä sitä varten, että Jumalan sana saisi tilaa teissä. Tämä ei ole ajan vietettä. Minä haluan, että Herran sana tulee todelliseksi teidän sisimmässänne. Ja että jos teillä on siellä jotakin, joka pitää raivata pois, että te raivaatte sen pois ja annatte tilaa Jumalan sanalle. On valtavan tärkeää, että Jumalan sana saa tilaa meissä. Joskus jossain seurakunnassa sanottiin, että me olemme tarpeeksi paljon kuulleet raamattutunteja. Minä en usko, että kukaan on kuullut tarpeeksi paljon raamattutunteja. Minä en usko, että kukaan saa yliannostusta Jumalan sanasta. Jos luulee saavansa, niin sitten kannattaa niin kuin vähän mennä laittamaan sitä sanaa käytäntöön. Ettei ole vain sanan kuulija, vaan on myös sen tekijä. Ei kukaan saa yliannostusta sanasta. Ei kenenkään sisimpään voi tulla liikaa tervettä elävää Jumalan sanaa. Juutalaiset eivät ottaneet tätä sanaa vastaan, eivätkä sitä elävää sanaa, eli Jeesusta Kristusta, vaan torjuivat hänet. Ja kun me katsomme tämän keskustelun etenemistä, me huomaamme, että Jeesus sanoi jotakin, joka saa juutalaiset johtajat täydellisesti takajaloilleen. Hän nimittäin sanoi, että jos joku pitää minun sanani, hän ei ikinä näe kuolemaa. Joka pitää minun sanani, pitää minun sanastani kiinni, jossa sana saa tilaa, se ei ikinä kuole. Ja juutalaiset katsovat häntä, että ei ikinä kuole. Abraham on kuollut, profeetat ovat kuolleet. Keneksi sinä itsesi teet? Et kai sinä ole suurempi kuin Abraham. Jos sinä olet joskus keskustellut uskosta osattomien ihmisten kanssa ja heität heille jonkun vahvan väitteen, sinä ehkä huomaat, miten he suorastaan nousevat takajaloilleen. Ei kerta kaikkiaan, voiko joku tuolla tavalla sanoa ja ajatella? Jeesus osasi heittää oikeita ajatuksia juutalaisille. Ja nyt he todella hermostuvat. Et kai sinä ole Abrahamia suurempi. Keneksi sinä itsesi teet? Ja nyt ollaan sitten tämän 8. luvun keskustelun tai väittelyn ytimessä. Kuka Jeesus on? Kuka Jeesus on? On julkaistu Suomen helluntailiikkeen opetuksia, kirjasarja. Sen 3. osio käsittelee Jeesusta Kristusta, Jumalaa ihmisenä. Jos haluat niin kuin enemmän teologista tietoa näistä asioista, niin kannattaa lukea sitä kirjaa, kuka Jeesus todella on. Täydellinen ihminen, ihmisen poika, mutta myös täydellinen Jumala. Ja jos ei häntä hyväksy sellaiseksi kuin hän on, ei voi pelastua. Ei voi pelastua. On harhaoppinen. Me olemme tämän kaikkein tärkeimmän ytimen äärellä, kun me kysymme, kuka Jeesus on, keneksi sinä itsesi teet. Ja sitten Jeesus lausuu näitä sanoja, jotka me luimme tämän saarnan alkupuolella. Hän sanoo, Abraham, teidän isänne, riemuitsi siitä, että hän oli näkevä minun päiväni, ja hän näki sen ja iloitsi. Abrahamin kuolemasta oli kulunut tuossa vaiheessa ainakin 2000 vuotta. Ja Jeesus väittää, että Abraham oli nähnyt hänen päivänsä. Abrahamista sanotaan, että hän oli profeetta. Ja koska hän oli profeetta, hän sai katsoa pitkin historian käytävää. Hän sai katsoa niin pitkälle, että hän näki Kristuksen päivät. Sieltä kaukaa, 2000 vuoden takaa, hän näki Kristuksen päivät. Tämä sana päivä on Raamatussa aika mielenkiintoinen käsite. Se voi tarkoittaa yllätys yllätyspäivää. Se voi tarkoittaa vuorokautta.
Se voi tarkoittaa pitempää aikajaksoa, jopa 1000 vuotta. Mitä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi, että Abraham näki minun päiväni, minun päiväni? Minä uskon, että hän tarkoitti sitä, että Abraham sai katsella hengessä Kristuksen maanpäällisen elämän eri vaiheet. Hän sai katsoa hänen julkisen toimintansa ajan, sen 3 vuotta. Hän sai katsoa ristiin naulitsemisen päivän, hän sai katsoa ylösnousemuksen päivän. Hän näki kaikki nämä päivät. Jumala näytti ne hänelle. Me emme tarkkaan ottaen tiedä, missä kohtaa hän ne näki. Voi olla, että hän näki ne silloin, kun hän Mooseksen ensimmäisen kirjan 15. luvussa tekee liiton Jumalan kanssa. Hän uhraa uhreja ja Jumala sanoo, että sinun siemenessäsi siunataan kaikki kansat maan päällä. Voi olla, että silloin Abraham siellä pimeässä yössä tähti taivaan alla näkee Kristuksen päivät. Tai ehkä hän näki ne silloin, kun hän vie poikaansa Iisakia uhrattavaksi. Siellä Mooseksen ensimmäisen kirjan luvussa 22 sanotaan, että 3. päivänä Abraham nosti silmänsä ja näki sen paikan kaukaa. No siinä tarkoitetaan Moorian vuorta, mutta Golgata oli juuri siellä Moorian vuorella. Sama paikka. Abraham katsoi 3. päivää kohti. No sinä tiedät, mikä on 3. päivä. Hän katsoi 3. päivää kohti. Minä luulen, että tässä on syvällisempi sanoma kuin vain se, että hän näki sen Moorian kukkula, jossa Iisak piti uhrattaman. Hän katsoi kaukaa, hän katsoi paljon kauemmas. Hän näki ristin puut. Hän näki Jumalan uhrikaritsan, jolle ei löytynyt sijaista, koska hän itse oli sijainen. Hän näki ylösnousemuksen päivään, 3. päivään saakka. Hän näki Kristuksen päivät. Ja Raamattu sanoo, että hän iloitsi. Hän iloitsi. Hän tiesi, että nyt tehdään todellinen liitto Jumalan ja ihmiskunnan välillä. Nyt syntii lankeemuksen saasta, huuhdotaan pois. Nyt alkaa parannuksen ja parantumisen aika. Nyt alkaa aika, jolloin minun kansani saa kohdata Messiaa. Nyt alkaa aika, jolloin kaikki kansat voivat tulla sisälle pelastukseen. Hän katsoi 3. päivää kohti. Hän katsoi Moorian kukkulaa kohti. Hän katsoi Golgataa. Hän näki Kristuksen päivät. Luukkaan evankeliumin 17. luvussa Jeesus puhuu opetuslapsilleen ja sanoo, tulee aika, jolloin te haluaisitte nähdä edes yhden ihmisen pojan päivän, mutta ette näe. Tiedätkö, että minä haluaisin nähdä ihmisen pojan päivät? Minä olisin halunnut nähdä ne silloin, kun Jeesus kulki täällä maan päällä. Olisin halunnut kävellä hänen kanssaan siellä Galilean rannoilla. Siellä Hermonin kukkuloilla. Minä olisin halunnut kuunnella häntä, nähdä, miten hän tekee ihmeitä ja parantaa sairaita. Joku voi sanoa, että no kyllähän Jeesus tänään on sama kuin silloinkin ja Pyhä Henki on meidän kanssamme, joten täällä tapahtuu kaikkialla maailmassa enemmän ihmeitä kuin Jeesuksen ruumiissa ollessaan. Se on totta. Mutta minä olisin silti halunnut nähdä niitä ihmisen pojan päiviä. Olisin halunnut nähdä niitä päiviä. Elää niitä päiviä. Ne olivat ainutlaatuisia päiviä. Abraham sai ne nähdä ja tiedätkö, että kyllä sinäkin tavallaan olet ne nähnyt, koska sinä olet tullut osalliseksi niistä päivistä. Vänrikki Stoolin tarinoissa Vänrikki sanoo, vielä yksi päivä kaiken muuttaa voi. Yksi päivä voi muuttaa monta asiaa, jopa maailman historiassa. Antti sanoo toisinaan, että tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Ja totisesti tämäkin päivä on se
päivä, jonka Herra on tehnyt, ja se päivä, kun Jeesus ristiin naulittiin, se päivä oli Herran erityisesti tekemä. Se oli valmistettu ikuisessa historiassa, että tuona päivänä me saisimme synnit anteeksi, että meidät kutsuttaisiin pelastettuja joukkoon, että me saisimme päättää suhteestamme Kristukseen, mitä hän meille merkitsee. Suhtaudummeko me häneen niin kuin juutalaiset aikoinaan, vai otammeko hänet ja hänen armonsa ja hänen lahjansa vastaan? Siitä on kysymys. Siitä on kysymys. Abraham sai nähdä Kristuksen päivät. Ja mekin tässä ehtoollisjuhlassa omalla tavallamme elämme niitä päiviä, koska me muistelemme Herramme ja vapahtajamme ristinuhria. Me elämme niitä päiviä nytkin. Ne päivät eivät ole menneet historiaan, ne ovat todellisuutta tänään. Juutalaisilla oli toki vastaväite tähän Jeesuksen lausumaan, minkä luimme. Niin juutalaiset sanoivat hänelle, et ole vielä 50 vuoden vanha ja olet nähnyt Abrahamin. Juutalaiset ajattelivat, että no jos kerran Abraham oli nähnyt Jeesuksen, niin totta kai Jeesus oli nähnyt Abrahamin. Miten se on mahdollista? Tiedättekö, että minä olen nähnyt jonkin verran vaivaa, kun minä olen koettanut miettiä, että mitä tämä lause tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa? Et ole vielä 50 vuoden vanha ja olet nähnyt Abrahamin. No mitä väliä sillä on, oliko Jeesus 50-vuotias tai 500-vuotias? Ei hän kuitenkaan olisi voinut nähdä Abrahamia, sillä Abraham eli yli 2000 vuotta aikaisen. Mitä tämä tarkoittaa? En ole oikein saanut mistään siihen selkeää vastausta. Eräs teologi sanoi, että Jeesus oli kyllä vasta 33-vuotias, mutta tämä synnin maa oli lyönyt häneen niin syvät leimat, että hän näytti 50-vuotiaalta. Huono selitys. Kuuntelin joskus erästä C-kasettia, joka oli äänitetty Vammalassa vuonna 1990. Saarnaa piti helluntaiherätyksen ehkä tunnetuin evankelista silloin 1990-luvun alkupuoliskolla. Myöhemmin hänelle tuli yhtä ja toista. Ajautui sivuun ja on siitä lähtien sitten koettanut palata, mutta ei se palaaminen ole kovin helppoa. Minä kuuntelin tuota saarnaa. Puolentoista tunnin mittainen C-kasetti loppui kesken. Kyse oli evankelioimiskokouksesta. Minä toivon, etten koskaan pidä teille puolentoista tunnin saarnaa, vaikka pitkäpuheinen olenkin. Ja se saarna loppui kesken aika mielenkiintoiseen kohtaan, sillä tuo puhuja oli juuri käsittelemässä tätä tekstiä ja hän viittasi siinä riemuvuoteen. Mutta ei minun mielestäni riemuvuodella, vaikka se nyt joka 50. vuosi tulikin, ole sinänsä mitään tekemistä tämän asian kanssa. Eli tuskinpa siitäkään olisi kunnollista selitystä tullut. Mitä juutalaiset tarkoittivat, kun sanoivat, että et ole vielä 50 vuoden vanha? Minulle on tullut sellainen ymmärrys, että se 50 vuotta oli vain niin kuin tuollainen rajapyykki ihmisen elämässä samalla tavalla kuin se on meilläkin tässä yhteiskunnassa. 50-vuotiaana leeviläiset vapautettiin palveluksesta. Se oli rajapyykki. Se oli miehen ikä. Ja sen tähden he sanovat, että et ole vielä 50. Eli toisin sanoen, olisit nyt edes 50-vuotias, niin voisit jotain niin kuin puhua meille. Mutta sinähän olet nuorukainen. Miten sinä voit puhua Abrahamista? Kauan sitten rippikoulun käyneille annettiin lahjaksi tekohampaat. Ja voi olla, että tänäkin päivänä niitä tarvitaan, kun niin paljon syödään makeisia ja juodaan energiajuomia ja huoletaan huonosti hampaita. Ja 50-vuotiaille annettiin kävelykeppi.
Tämän päivän ihmiset ovat varmaan paremmassa kunnossa kuin vuosikymmeniä sitten eläneet ihmiset, mutta kyllä se sellainen merkkipaalu on 50 vuotta. Merkkipaalu. Niin ehkä juutalaiset viittaavat vain tähän, että no sinä et ole edes 50, olisit nyt edes 50-vuotias, niin voisit jotakin puhua. Olet nähnyt Abrahamin. He ihmettelevät, miten se on mahdollista. Ja sitten Jeesus sanoo, ennen kuin Abraham syntyi, olen minä ollut. Ja tämän jälkeen juutalaiset valmistautuvat kivittämään Jeesuksen, mutta hän poistuu pyhäköstä, koska hänen aikansa ei ollut vielä tullut. Ennen kuin Abraham syntyi, olen minä ollut. Haluan sanoa teille, että meillä on suuri vapahtaja. Meillä on ikuinen vapahtaja. Meillä on vapahtaja, jonka alkuperä on muinaisuudesta, iankaikkisista ajoista, jolla ei ole päivien alkua, ei elämän loppua. Sellainen vapahtaja, jota ihmisjärki ei voi selittää. Jumala on aina ollut. Kolmiyhteinen Jumala on aina ollut. Eikä kukaan meistä voi täysin käsittää hänen olemustaan. Miten selität Jumalan? Tämä oli juutalaisillekin aivan liikaa. Meidän vapahtajamme on ollut aina ja hän tulee olemaan aina. Ja jos me pidämme hänen sanansa, ei meidänkään tarvitse maistaa kuolemaa. Fyysistä kuolemaa kyllä, mutta ei ikuista kuolemaa, ei ikuista eroa Jumalasta, vaan saamme elää hänen kanssaan ainaisesti. Meillä on vapahtaja, joka on ikuisuudessa. Ja sinne ikuisuuteen mekin olemme matkalla, toiseen ulottuvuuteen, toiseen maailmaan, toiseen todellisuuteen. Tämä aika täällä kestää hetken. 50 vuotta, se on silmänräpäys ikuisuuden näkökulmasta. Meidän tulee valmistautua iankaikkisuutta varten, koska siellä meitä ottaa vastaan hän, jolla ei ole elämän alkua eikä päivien loppua. Abraham näki ikuisuuteen. Hän näki Kristuksen päivät ja hän näki myös sen kaupungin, jolla on perustukset ja jonka luoja ja rakentaja on Jumala. Hän näki kauas, kauas tulevaisuuteen. Tänään me saamme ikään kuin katsella Abrahamin silmin. Me lauloimme tuossa laulussa 140. Kiinnä katsesi vuorehen voittoisaan pyhän Golgatan kukkulaan. Tänään me katsomme Moorian vuorta. Tänään me katsomme Golgatan kukkulaa. Siellä sovitettiin syntimme. Tässä elämässä me voimme väitellä niin monista asioista. Me voimme kiistellä ja riidellä melkein mistä tahansa. Me voimme väitellä jopa opin kappaleista ja olla niistä eri mieltä. Joskus tällainen väittely saattaa olla hyväkin asia. Mutta tiedätkö mitä? Yhdestä asiasta meidän ei pidä riidellä, eikä väitellä, eikä kiistellä. Ja se yksi asia on Kristuksen uhri. Tästä me emme saa väitellä emmekä kiistellä. Kristusta ei voida jakaa. Häntä ei voida omia eikä monopolisoida. Kristus ja hänen uhrinsa on riidaton, annettu meitä kaikkia varten. Sinua varten, joka uskot häneen, että sinä saisit iankaikkisen elämän. Pyydän seurakuntaa nousemaan ylös. Me siirrymme tähän ehtoollisosioon ja pyydän vanhemmistoveljiä palvelemaan leivän ja viinin jaossa.
Luemme Jumalan sanaa Paavalin ensimmäisestä kirjeestä korinttilaisille ja luvusta 11 Jeesuksen nimessä. Sillä minä olen saanut Herralta sen, minkä myös olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti mursia ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan, tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kuin hän tulee. Sen tähden, joka kelvottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljan, hän on oleva vikapää Herran ruumiiseen ja vereen. Koetelkoon siis ihminen itseänsä, ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta. Sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo tuomioksensa.